Moi ja tervetuloa uuden uutisvideon pariin. Tänään sitten puhutaan muun muassa Fazerin suklaasta, joka on aika harvinaista ja meni kuin kuumille kiville, WhatsAppin uudesta päivityksestä, aika mielenkiintoista varkausyrityksestä sekä parista muusta jutusta. Joten jos olet uusi täällä, kaipaat uutisia, tilaa kanava ja pistähän videon tykkäys. No sen pidemmittä puhetta kuitenkin mennään itse asiaan, elikkä lähdetään liikkeelle tänään tuosta Fazerin suklaasta, nimittäin Fazer julkaisi nyt markkinoille uuden tällaisen vaaleanpunaisen suklaan, ja tämä kyseinen suklaa oli nimeltään Pure Ruby, eli Pure Ruby kirjoitetaan. Näitä oli myynnissä yhteensä 15 500 kappaletta. Näitä myytiin Fazer-kahviloissa, Fazerin nettikaupassa sekä Vantaan vierailukeskuksessa, ja nämä kaikki meni heti keskiviikkona, kaikki 15 500 levyä. Nämä oli jokainen myöskin numeroitu erikseen, vaikkapa niin kuin numero 15 123 ja näin poispäin. Ja miksi mä kerron tästä uutisesta, niin sen takia, että näitä moni myöskin niin kuin hamstras osti ison kasan näitä, ja nyt tätä myydään myöskin netissä eteenpäin aika kalliilla hinnalla verrattuna alkuperäishintaan. Pistä muuten kommentteihin, saatko sä ostettua tuota suklaata, että jos olet vaikka jossain Fazer-kahvilassa näit sitä ja ostit sen, maistoit kenties tai ostit tavallaan keräilykokoelmaankin, että ehkä sä et ole kuullut tosta ollenkaan, mikä on niinku sulla homman laita tän suklaan suhteen, pistä kommenttia. Mä itse kuulin tästä suklaasta jo ennen, että on tullut se markkinoilla, mutta en kuitenkaan ostanut. Mä asun Turun keskustassa niinku ihan Fazer-kahvilan vieressä käytännössä, mutta ei nyt tullut kuitenkaan ostettua sit kuitenkaan. Ja ehkä osa teistä kiinnostaa, että mitä suklaa sitten maksu Fazerin myymänä, mitä tätä maksaa nykyään. Tätä nimittäin kaupitellaan nytkin huuto.netissä. No, tämä oli alun perin Fazerin myymänä vajaa 5 per levy, ja nyt hinta täällä on huutokaupassa noin 25 € per levy, eli noin 5-kertaisesti hintansa. Vaihtoehtoisesti sä voit myös ostaa 16 levyn setin, ja se maksaa noin 300 €, eli jengi tekee täällä oikeasti niinku bisnestä harvinaisella suklaalla. Ja miksi tää oli sen verran spesso, tätä on muuten tulossa lisää myöskin myöhemmin Fazerilta, ei ole vielä tietoa päivästä, että koska tätä tulee lisää, mutta tätä kuitenkin tulee lisää, niin kuitenkin miksi tää on spesiaalia suklaata, niin tässä lainaus Fazerilta. Eli Fazerin mukaan tämä on maailman harvinaisinta suklaata, eli kyseessä on itse asiassa sekoitus, joka tehdään Norsuurannikolla, Brasiliassa ja Ecuadorissa kasvaneista kaakaopavuista. Suklaa on väriltään vaaleanpunaista ja väri tulee kaakaopavusta, mikä on aika mielenkiintoista nimittäin, niin kun mä mietin kaakaopapua, mutta on heti mieleen semmoinen niin kuin ruskea väri, mutta ei, kun vaaleanpunainen. Ja kun tätä tulee uusi erä markkinoille sitten joskus, en tiedä koska vielä, niin kuitenkin, meinaatko sä ostaa tätä, pistä kommentteihin, nyt kuitenkin eteenpäin, eli WhatsApp saa tosissaan uuden päivityksen. Tätä, mikä on WhatsApp siis. Kaikki käyttää sitä varmaan tyyliin teistäkin, että se on niin kätevä palvelu ja totta kai päivitykset on aina todella jees. No mitä nyt sitten tulee uutta, mäpä kerron teille. Eli yksi juttu, mitä mä ainakin kaivannut tosi kauan jo ja niin kuin luojan kiitos on nyt tulossa, on WhatsAppiin tumma tila, eli tavallaan yötila. Eli mikä se on, niin sama mikä monissa sovelluksissa on jo, eli Twitteristä löytyy oma yötilansa, Tuben sovelluksista ja myöskin selaimesta löytyy yötila ja monista muistakin. Eli nimensä mukaisesti se on niin kuin semmonen tummempi versio WhatsAppista. Ja miksi tästä on, tai mitä hyötyä tästä sitten on? No yksi, se säästää akkua, mikä on totta kai kiva juttu, että kaikki mikä säästää akkua, ne aina plussaa mun mielestä. Ja toinen juttu, se on myöskin parempi silmille. Eli kun sä tsiikaat kauan näyttöä, joka on semmonen tosi kirkas ja valkoinen tai vaalea, niin se on huonompi silmä kuin semmonen tumman näytön tsiikaaminen niin kuin, tai tummemman niin kuin versio jostain sovelluksesta. Joten tää on niin kuin tosi hyvä juttu. Mitä muuta uudistuksia tulee, niin muun muassa tämmönen QR-koodityyppinen juttu, millä sä voit jakaa myöskin yhteystiedot jatkossa. Ja sitten kolmas juttu, joka visi myöskin Androidille ainakin joillekin puhelimelle tullut jo. Mä en tiedä, mulla on iPhone itselläni, en tästä tiedä sen enempää, mutta siis kuitenkin tämmönen pikkuikkunatila periaatteessa. Eli kun sulla on WhatsApp auki, sä voit samalla myöskin katsoa vaikkapa Tube-videota sillä pienestä ikkunasta. Eli jos vaikka tää koko tää näyttö on niinku WhatsApp periaatteessa niinku auki, niin jossain tuolla kulmassa olisi niinku Tube tai vaikka Twitter tai joku vastaava juttu myöskin auki, mikä on yhteensopiva WhatsAppin kanssa sitten myöhemmin. Eli voit tavallaan käyttää kahta juttua samaan aikaan. Mä en tiedä, onko tää niin hyvä juttu tai tarpeellinen, mutta tämmönen kuitenkin tulossa. Ja vissiin tosissaan joillekin Android-laitteille jo tullutkin. Jos sulla on joku Android-puhelin, että päässyt kokeilemaan tuota ominaisuutta jo, niin pistä kommentti, onko se niinku täysin turha vai hyödyllinen juttu. Kiinnostaa niinku kuulla myöskin, koska se on nyt tulossa myöskin iOS:lle myöhemmin. Sitten me päästäänkin tähän varkausyritykseen, eli mikä on ehkä yleisjuttu, mitä varastetaan? Musta ainakin tuntuu, että yksi yleisimmistä ainakin on polkupyörät, siis niinku niitä varastetaan koko ajan kaduilta. Odin lukossa tai ei, niin monia varastetaan jatkuvasti. Se on niinku iso probleema, totta kai. Ja multakin varastettu pyörä aikoinaan, kun mä olin ala-asteella, niin koulun pihasta vietiin pyörä. Se oli lukossa, mä mokasin, se vietiin. Se itse asiassa löytyi myöhemmin kyllä, mutta niin ei sit sen enempää. Nyt on netissä levinnyt tämmönen video, jossa pyörä varastetaan dronilla, kyllä vain. Tosin tää on ehkä vähän feikki, ainakin kun mä tätä videoa tsiikasin, pistän tästä myöskin
pätkiä myöhemmin, niin tämä tosiaan tämä on vähän niin kuin tavallaan lavastettu tilanne, mutta kuitenkin, mutta siis mitä tässä tapahtui, niin kaveriporukka oli pyöräilemässä, jätti pyöränsä alas, lähti kiipeilemään jotain tornia tai jotain ylös, en tiedä mikä se oikein minne lähti, mutta se kuitenkin lähti jonnekin ylös, jätti pyöränsä alemmas, niin siinä sitten joku lenteli dronillansa ja drooni sitten jollain narulla kiinnittyi siihen pyörään ja drooni vaan lähti menemään ja otti sen pyörän mukanaan. No onnistuko tämä varasyritys sitten? Ei, se feilasi, että kyllä se drone pystyi pitämään jonkinlaista pyörää niin kuin ilmassa ja niin kuin sai vietöstä eteenpäin, mutta sitten kun oli menty muutama 100 metriä eteenpäin, niin se pyörä vaan tippui ja näin. Eli se feilasi, mutta siis kuitenkin netissä on muutenkin viime aikoina pyörinyt enemmän uutisia niin kuin droneihin liittyviä negatiivisia juttuja, niin kuin just tällaisia niin kuin varkauksia. Oli muun muassa aiemmin puhetta siitä, miten vankiloihin salakuljetetaan juttuja dronien avulla. Niin mikä on sun mielipide droneista? Onko se hyvä juttu vai huono juttu? Kun niitä liitetään myöskin nykyään rikollisuuteen, joka ei kaikkia teknologiaa liitetään rikollisuuteen ennemmin tai myöhemmin, mutta siis aika jännä juttu kuitenkin. Ja saa nähdä, koska kehitellään droneja, jotka oikeasti pystyy kantamaan niin satojen kilojen edestä tavaraa, niin kuin se saa jättimäisiä droneja, jolloin tyyli varastettaisiin auto, miettikää, niin kuin tässä on auto, joku pikku tai vähän isompi drone tulee täältä näin, kiinnittyy autoon ja fiu, auto viedään pois. Et musta tuntuu, että kun dronit tästä kehittyy pikkuhiljaa entistä enemmän, niin varmasti myöskin enemmän niin kuin rikoksia, jotka liittyy droneihin. Totta kai se on huono juttu, mutta kun teknologia kehittyy, se on aina plussansa ja miinuksensa myöskin sanomattakin selvää. Ja kun kerran puhuttiin rikoksista, katsotaan tähän seuraavaksi tämmönen pieni kevennys. Ei mikään kovinkaan iso uutinen tai mitään, mutta tämmöstä läppäjuttu, kun mä näytän kuvan, niin alkoi vähän naurattamaan samalla myöskin. Eli mitä on tapahtunut, niin Australiassa erään perheen poika täytti 3. Oo, aika iso juttu, kerro lisää. No tokihan, eli kuitenkin poika täytti 3, ja tää perhe sitten tilasi juhliin tällaisen sammakko lammelta näyttävän kakun, tai se oli niinku tarkoitus kuitenkin. Ja maksoi tästä 30, ja lopputulos... No tää on aika läppäkuva, elikkä sammakko lammelta piti kakun näyttää, se piti olla semmoinen niinku sammakko lampia numero 3 kirjoitettuna. Ja miltä se kakku näytti? No, tältä. You have no idea. So many people do bad things and I didn't. So I'm not to laugh. No, I didn't mean to. No! Eli tossa oli kyllä ollut joku astetta taitavempi taiteilija töissä ehdottomasti, että mäkään pystyis tohon, että hymynaama numero 3, näyttääkö sammakolta? No ei, mutta on siis sitä niinku vihreätä väriä, että pikkusen oikeeta teemaa, ja niinku sanoin, ei ollut mikään vakava juttu, mutta musta toi kuva oli vaan jotenkin huvittava, ja siinä oli tämän päivän uutiset. Mutta tähän loppuun vielä jälleen kerran tietovisa-kysymys. Eli kysymys kuuluu näin. Mikä alkuaine on latinaksi argentum? Vaihtoehto A, hopea. Vaihtoehto B, kulta. Vaihtoehto C, sinkki. Vai vaihtoehto D, eli platina. Kommentoi kirjain. A, hopea. B, kulta. C, sinkki. Vai D, platina. Ja nyt mä paljastan oikean vastauksen, rumpujen pärinää, oikea vastaus on A, eli hopea. Eli opet taas kerran lisää, jos et aikaisemmin tiennyt, eli hopea on latinaksi argentum. Kyllä mä tiedän, mun videosta oppii aina uutta, ja mäkin opin uutta, kun etsin noita kysymyksiä, mitä en mä tiennyt aikaisemmin, että ehkä oli joskus kuullut koulussa, mutta en kuitenkaan enää muistanut. Kuitenkin tää video oli tässä, jos pidit tykkää, esimerkiksi tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videoon, se on moro! Now it's too
feet on a pedal, going harder than I ever have, and still ain't never settled. Shots to homie Jonas, you may have never known this, but I used to reap, you lost me when I was going through bullshit. Every time I cut and thought about blowing my skull, and I would turn that song to max and close the pill bottle I'd open. And even though the pain inside my head was never spoken, you're the reason I am me, and no longer the kid who's broken. So I thank you for reversing.